Hei, olet saanut kutsun työvoimatutkimuksen haastatteluun. Toivoisimme, että kertoisit meille, mitä teet. Käytkö työssä, etsitkö työtä vai teetkö jotain muuta, kuten opiskelet, hoidat lapsia tai olet eläkkeellä. Toivomme, että löydät aikaa noin 5 minuuttia ja autat meitä tekemään työmarkkinoita kuvaavia tilastoja. Työttömyys- ja työllisyysluvut ovat tärkeitä yhteiskunnan tilaa kuvaavia mittareita. Nopean aikavälin työllisyystietoja ei saada muuta kautta kuin kysymällä henkilöiltä itseltään. Mitä useampi otokseen valittu vastaa, sitä luotettavampaa tieto on. Vastaathan.